Mitäs on tarkempi? Onko se tarkia, saa riittävästi rahaa tai saa enemmän kuin riittävästi rahaa tai jos on onnellinen? Ja mun mielestäni se on tosi kiva, jos on mahdollisuus teki omaa juttua. Tervetuloa Mynttilään. Tämä talon nimi on Korpin kulma. Mun nimi on Sjöt Hänsis. Minä olen ekologinen puuseppa. Pieni kertomus on sanonut noin vuonna 2000 muuttuu Suomeen. Ja sitten ensin mä asuin Pelosniemellä. Se oli kerrostalo. Ja sitten mä mietin, että oli kiva, jos katsoo, mitä se tarkoittaa, jos asuu maalla. Se, että tämän talo on lämmitty puusta esimerkiksi. Ja mä käytin meidän omaa kasvimaa ja vesi tuli omaa kaivosta. Se ei ole vain ekologinen tuote, mutta se on myös elämäntapa. Ekologinen puuseppan homma tarkoittaa mulle käyttää niin vähän kuin mahdollisuus metallia ja muovia. Ekologinen myös tarkoittaa mulle se, että mä käytän ekosähkö ja mä käytän aina suomalaista puusta. Ja työtapa kyllä kai mä käytän koneita, mutta myös käsityökalut on käyty. Kun se tuotet on valmis, sanoisin, että me ei anta taku, koska se taku voi kestää enemmän kuin mun elämä. Siksi se on vähän hassu, kun sanoo, että jos se menee rikki tyylitakaisin, koska mun mielestä se pitäisi kestää ainakin 100 vuotta tai enemmän. Kyllä enemmän ja enemmän tuli ekologinen tuotteita markkinoille ja myös iso yrityksille. Ja se on vähän hankala verta, mutta toisaalta se on... Se ei ole vain, mitä me teet. Se on myös, mitä me asu, mitä me elää. Voisi sanoa se vähän enemmän kuin näin, se ekologisesti tuli enemmän sydältä kuin markkinoideoita. Mutta ei me voi sanoa, se on paha, mitä tuo yrityksen teki, koska se on aina parempi, jos myös iso yrityksen vaihtaa vähän enemmän ekologinen puolella. Kun mulla oli nuori, mulla oli ihan erilainen mieli, mitä mä haluaisin tekiä, mutta nyt tällä hetkellä, jos mä katson, missä mä asun ja kuka minä olet, ja kyllä tämä on tosi hieno. Mä olen tosi tyytyväinen. En mä voi vaihtaa toinen juttu. Jos nyt sanoo, mä olen työpaikka tuossa ja tuossa 9-5 ja sai 3 kertaa enemmän palkaa. Ei se sopi mulle.